Joo, tässä taas. No, nähtävästi se Amazonin leimuaminen on alkanut saada jo vähän enemmän huolta-aikaa ja samoin, että jotain tarvitsisi tehdä. No, siellähän ne kulotukset ja metsäpalot on siinä kunnolla vauhdissa siinä jossain vaiheessa. Jotkut sanoivat aika rajustikin, mutta katsotaan sitten, kun aika vähän selviää, että miten pahasti sitä on tapahtunut. Mutta kumminkin, täällä on nyt mielenkiintoisen tilanteen. Tässä on nyt EU ja Suomessakin on puhuttu, mitä ilmastonmuutosta pitäisi torjua. Puhuttiin lihakielosta, näistä veroista ja muita vasta, mitä ihmisten käyttäytymisistä pitäisi tehdä. En minäkin ole puhunut, mitä ilmastopaniikista tai muista puhutaan. Mutta kukaan ei halua niin kuin oikeita tekoja tehdä niin kuin oikeasti, jotka tosissaan voisi hidastaa ilmastonmuutosta ja niin edespäin. Nyt tämä Brasilian metsäpalot ja kulotukset ja muuta, kun tämä presidentti Bolsonaro näyttää kannustavan sitä ja niin poispäin, koska se haluaa yksinkertaisesti saada sen Brasilian maa-alueen käyttöön, että se saisi siitä niin kuin maatiloilla lihakarjaa ja yllä muuta maataloustuotteita sieltä viemään eteenpäin. Se on siellä ja jakaa niin kuin maattomille ihmisille sieltä rahaa, tai ei rahaa, vaan maata yrittääkseen maataloustoimintaa ja niin poispäin. Ja onhan se kohtalaisen sitä aluetta, vaikka maaperässä on joitain ongelmia, että siinä oli ymmärtääkseni se, että tarvii tiettyjä ravintoaineita ja kalkkia ja muita, että saa happamoitumisen, happaman maan ja ravintoköyhän maan virotettua, että sitä pystyisi oikeasti käyttämään isossa määrin maatalouskäyttöön, lihakäyttöön ja niin poispäin. Mutta tämä vaatii tiettyjä haasteita, mitä siinä on. Mutta tätä se aikoo tehdä. Ja se, että onnistuuko sitä, en tiedä. Mutta tämä luo oikeasti, niin kuin EU:ssa puhutaan, että tämä pitäisi nyt saada siinä, että maapallon keuhkot palaa. Että tämä pitäisi nyt jotain tarvitsisi tehdä, että tämä uhkaa koko maapalloa, eikä vaan Brasilia tai Etelä-Amerikkaa. Että tämä on vakava asia ilmaston kannalta. Ja no, jos kaikki asiantuntijat sanoo, niin kyllä tästä jotain perää kai on. Ainakin tämä on hemmetimoinen periaatteellinen ongelma siinä, että mitäs tässä nyt tarvitsisi tehdä. Ja Macron Ranskasta hän sanoi, että tämä pitäisi niin kuin boikotteja ja muita, että jotain tarvitsisi tehdä, tai että mitä siinä, että tämä kauppasopimuksia ja muita, että tämä on valtion ilmastokatastrofi ja muita, että nyt tarvitsisi, ja samoin oikeasti, että maapallon, iso osa maapallon niin kuin sademetsistä lähtee tässä ja muita, että miten harvinaisia lajeja metsä ja puulajeja, ilmastokasveja, hyönteisiä ja niin poispäin. Että nämä on hyvin vaarallisessa tilanteessa. Nyt pitäisi saada jotain aikaa, eikä vaan niin kuin tässäkin sanoin, että kiistellä sinne, että pitäisikö suomalaisten syödä miten paljon lihaa ja niin poispäin. Eli tämä tilanne on nyt mielenkiintoinen. Nyt, niin kuin sanotaan, nyt testataan. On puhuttu, miten pitää. Nyt pistetään sanat testi. Aiotko oikeasti tehdä jotain? Kiinan kanssa Trump Yhdysvalloissa on päättänyt, että tämä kauppasopimus on huono. Se aloitti Kiinan kanssa kauppasodan, saadakseen niin kuin kauppatasapainoa ja muita, että tämä on huono sopimus ja muita. Mä lähden kauppasotaan, että mä saan paremmat ehdot ja saan tämän valtavan budjettivajeen kuntoon. Nyt EU:ta testataan. Sehän on esittää itsensä, että se suojelee ympäristöä, haluaa torjua ilmastonmuutosta, kun Yhdysvallat on hylännyt ja Kiina saastuttaa ja Intia ja kehittyvät maat puskee muovijätettä ja muita vastaavia. EU pitäisi ottaa tässä niin kuin johtoasema. Nyt se joutuisi oikeasti päättämään, että tekeekö se mitään. Ja koska tähän oikeasti, että nyt tulee hiilidioksideja ja muita savukaasuja ja muita vastaavaa, menee hemmetisti ilmakehään. Nyt oikeasti tarvitsisi kai tehdä jotain. Että aikooks EU oikeasti niin kuin laittaa kunnolla niin kuin, että kauppasaartoa tai muita kunnollisia taloudellisia pakotteita, että nyt lopetatte tämän ja muita, että näissä palot on saatava kuriin ja muita vastaavaa. Eli tämä on aika raju tilanne. Nyt haluatko sä suojella sitä ympäristöä? EU joutuu nyt miettimään tämän. Ja mikä on sitten seuraus? Pistetään se ja pakotetaan Brasiliaa mukaan tähän tekemään tätä. No, myykö se lihaansa ja maataloustuotteita, sen vie sen Kiinaan tai muualle, nekin ostaa. Maapallon väestö kasvaa ja ruokaa tarvitaan. Ja hintakin varmaan menee. Mitäkö luulet, jos EU yrittää omina maataloustuotteina myydä Afrikkaa, että väestö kasvavalle väestölle siinä, ettei se tulisi tänne EU-alueelle tai muita. Ja samalla Ranska sitten myy kehittyville maille, joilla on varaa. Tai ei Ranska, vaan Brasilia myy sitten kehittyville maille, jotka haluaa niin kuin Kiinalle tätä ruokaa ja niin poispäin.
Kuinka kauan EU pystyy tekemään tätä? Ja sen lisäksi oikeasti, jos nyt tässä on tätä kolonialismista Bolsonaro, no, se on hieno mielikuva sinänsä. Ranskaa ja muita vastustaa tästä. No, onko se Brasilia taas kuuluu Portugaliin, jos mä muistan. Vai oliko se siellä vai mitä siellä? Mä en ihan tarkkaan muista näitä asioita. Eli tää on aika rajusti siinä, mitä pitäisi tehdä. Ja miten Brasilian väestötän ottaa, jos sä laitat ne kauppasaartoon koko maa. Onko silleen, että kyllä siellä onkin varmaan ihmisiä, jotka huolissaan, että Amazonista ja muista, mutta pitää muistaa, iso osa Brasiliassa, siellä on valtava väkivalta ja jossain määrin köyhyyttä ja muita, vaikka se onkin kehittyvä talous. Se tarvii kumminkin ihmiset huolestuu ympäristössä silloin, kun niiden oma perusturva on taattu. Eli sulla on rahaa, ruoka, vaatteet, katto pään päällä, lääkkeet, kaikki muut tällaiset. Sitten ruvetaan huolestumaan ympäristöstä enemmän. Onko Brasiliassa tarvittava määrä ihmisiä, että ne voisivat sisäpoliittisesti painostaa? Jos ei, ja EU menee yrittää ulkopoliittisesti painostaa tätä, niin siinä tuleekin sellainen ongelma, että niin, nyt ne taas ne kolonialismia, nyt ne taas siellä siirtomaaisänät sanoo, että meidän pitää käyttäytyä näin ja näin, me ei saada kehittyä, ne kato miten ne elää loistossa ja niin poispäin. Eli tästä tuleekin aika mielenkiintoinen tilanne. Nyt EU oikeasti joutuu katsomaan, jos haluaa ilmastonmuutosta torjua, samoin kaikki ihmiset täällä, ilmastopaniikkia ja muita. Nyt joudut oikeasti se pohtimaan. Okei, pistetäänkö Brasilia sitten kauppasaartoon tai taloudellisella pakotteella pakotetaan se tää lopettamaan tai ja pakotetaan se metsä istustamaan ja vahtimaan tätä asiaa. Voihan me tietysti rahakin antaa, että istutaan enemmän metsää ja niin poispäin. Mutta tapahtuisiko tämä todella? Siitä tuleekin aika mielenkiintoinen tilanne. Ja sen jälkeen oikeasti, jos tämä hiilidioksidipäästöt on tässä kyseenalaisia, eikö se sitten sanota niin kuin Kiinan tai Intian ja muut valtavat tehtävät, jotka puskevat hiilidioksidia? Eikö silloin pitäisi liikkua kauppasotaa niitäkin vastaan, että niidenkin päästöt rajoittuisi, jos ilmastonmuutos on oikeasti näin suuri uhka kuin se on? Niin, eikö tämä pitäisi tehdä? Ja nyt EU näiden metsäpalojen takia, se joutuu oikeasti nytten sen, että niin, meidän täytyisi oikeasti tehdä jotain. Ja miten se vaikuttaa EU:hun, kun kaikenlaiset, esimerkiksi brasilialainen liha ja muu kallistuu, jos se menee kauppasaartoon ja me estetään oikeasti niin kuin lihakuljetukset sitä maasta. Kyllähän se olisi mahdollista. EU:lta voisi löytyä laivasta sellainen määrä, että se pistää Brasilian lihatuotteet ja muut vastaavasti kauppasaartoon. Vähän niin kuin ja pakotteiden alle tai kunnon tulleille ja vaatii niiden kaikkia muita maita noudattamaan sitä. Sitähän tulisi mielenkiintoinen tilanne, vai mitä? Eli Yhdysvalloissa Trump on päättänyt aloittaa kauppasodan siitä, että saa budjetin tasolla. Aikooko EU aloittaa ilmastosodan sen takia, että se yrittää saada hiilidioksidia vähemmäksi? No, katsotaan mitä käy. Aika kertoo. Tässä kaikki. Jatkuu.